Tervetuloa Luonnonfilosofian seuran perinteiseen tiistai-kokoukseen. Mukava, että on saatu sopivasti yleisöä, vaikka on vähän epämääräiset ajat ollut. Meillä on nyt sitten Ilpo Halosen esitelmä kohti uutta luonnonfilosofiaa, mikä on tavattoman mielenkiintoinen teema. Ja sitten Ilpo on Helsingin yliopistolla suorittanut työuransa ja väitellyt Jaakko Hintikan näissä projekteissa tieteellisen selittämisen teoriasta, ja oliko se nyt interrogatiivisuutta sitten? Interrogatiivimallia. Joo. Niin olemme saaneet nyt Ilpon sitten puhumaan tästä aiheesta, jonka jo mainitsin. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Kuuluuko tämä nyt ilmeisesti kuuluu ihan hyvin. Mä yritän muistaa tässä pysytellä lähellä tätä mikrofonia. Joo, kiitoksia tosiaan kutsusta pitämään esitys täällä Luonnonfilosofian seurassa edellisestä kerrasta, eli ensimmäisestä ehtikin jo kulua 18 vuotta. Eli minulle Luonnonfilosofian seura ainakin silloin oli vähän sellainen tuntematon vyöhyke, että tuntematon yhdistys, mikä on sen, en oikein ollut perillä sen toiminnasta ja sen tavoitteesta. Ja muistan, että tuolloin Viljo Martikainen oli aktiivinen toiminnassa ja tuolla filosofian laitoksen käytävillä useaan kertaan pyysi minua pitämään esitystä täällä, tai siis se oli siellä tieteiden talossa, kai se silloin oli mutta muistan, että oli monelta, se oli just niihin aikoihin, kun oli väitellyt ja oli monenlaista kiirettä siinä, niin muistan monta kertaa kieltäytyneeni tuolloin Viljo Martikaisen pyyntöihin ja sanonut, että en tiedä juurikaan luonnonfilosofiasta mitään ja muuta kuin mitä nyt filosofia- ja historian yhteydessä on puhuttu. No kuitenkin, ja sanoin, että en nyt taida ehtiä valmistella mitään seuran teemaan sopivaa, mutta että jos joku valmis tai lähes valmis oma teemani kelpaa, niin tulen mielelläni. No nyt 18 vuotta sitten, kun katselen tuolloin pitämäni esityksen otsikkoa, joka oli kausaliteetti ja selittäminen, niin näyttää kyllä, että mikäpä sen paremmin itse asiassa voisikaan sopia tässä seurassa pidettäväksi. Ja tosiaan tämä, kun puheenjohtaja mainitsi tämän mun väitöskirjani, niin se liittyy osittain tähänkin teemaan, tähän kausaliteetti- ja selittämiseen, ja nimenomaan tämän Jaakko Hintikan tiedonhankinnan kyselymallin pohjalta, eli sen sovellus. Joo, eli tottahan se nyt tosiaan sopii luonnonfilosofiaan, jos mikä, koska Aristoteleen fysiikka- ja metafysiikkateoksia nyt pidetään perinteisen luonnonfilosofian keskeisinä teoksina. Ja molemmissa nimenomaan on sama tai lähestulkoon sama kuvaus näistä 4 syystä tai 4 selittävästä tekijästä. No joo, mutta olin toki tutustunut jo opiskeluaikana niin jossain määrin luonnonfilosofian seurat lähinnä sitä kautta, että olin lukenut näitä K.V. Laurikaisen ja Ilkka Niiniluodon ajatusvaihtoihin ja niin poispäin. No joo, nyt on tosiaan aikaa siitä kulunut 18 vuotta ja olen ehtinyt jäädä jo tosiaan eläkkeellekin tuosta päätoimista. Nyt kun Arto Mutanen tuossa varmaan jo ennen korona-aikaa kyseli minua tänne, niin silloin meillä oli kai mielessä joku ajatuksenpoikainen jostain teemasta oli kai suunnitteilla, jonka olen ehtinyt jo unohtaa, mutta
silloin mietin, että kun sanoin, että en ole sillä tavalla kauhean tarkkaan ja tutustunut tähän luonnonfilosofian ja luonnonfilosofian seuran toimintaan ja teemoihin, niin nyt olin huomannut, että tämän 18 vuoden aikana kuitenkin oli itse asiassa omat intressit ja omat ajatukset tietyllä tavalla lähestyneet tätä. Kun tätä esitystä valmistaessani törmäsin Ilkka Niiniluodon erinomaisen kirjoituksen "Tarvitaanko vielä luonnonfilosofiaa?", niin ehkä olisin tuolle vuonna 2003 vastannut, että luultavasti, että eipä kai, tai jotain sinne päin. Mutta tänään varmaan ehkä vastaukseni olisi ehkä toinen. Ja tämän vastauksen ikään kuin perusteluiksi valmistelin tämän esityksen. Todellakin, kun Arto Mutasen kanssa puhuttiin tästä esityksestä, niin sanoin, että toivottavasti sopii, että tyylikseni näin pari vuotta eläkkeelle jäämisen jälkeen sopii tällainen tähän elämänvaiheeseen sopiva jonkinlainen muistelutyyli ja tällainen omien kokemusten heijastaminen enemmän kuin joku eksakti tieteellinen tutkimus tai semmoinen, joka ehkä aikaisemmassa elämänvaiheessa olisi ollut parempi. Yritän kuitenkin välttää sanomasta, että ennen asiat olivat paremmin, ainakin kaikista asioista, koska monet asiat on kyllä muuttuneet, mutta joo, eli muutoksia kylläkin on tapahtunut viime vuosikymmenen, niin kuin kaikki me tiedämme, niin tieteessä kuin filosofiassa kuin myös suhtautumisessa niihin ja siitä lähdin liikkeelle tällaiseen ikään kuin todellakin tämä otsikko nyt oli tällainen vähän niin kuin puolileikillään heitetty sitä sen takia, kun vähän en nyt pysty mitään uutta täsmällistä luonnonfilosofiaa varmaankaan ole pystynyt kehittämään, eikä se tarkoitus olekaan, vaan lähinnä ajattelin tästä enemmän tällaista suhtautumista muutamien kirjoitusten pohjalta. Ja lähtökohta, niin kuin siellä lyhyessä esittelyssä mulla olikin, että oli juuri tämä yksi lähestymistapa oli se, että kun erityistieteet ovat eriytyneet niin toisistaan kuin tavallisista kansalaisista, jos voi niin sanoa, tai ei sellaisista, jotka eivät ole sen alan asiantuntijoita, ja tiede ja filosofiakin on tietyllä tavalla tai ehkä eriytynyt, niin lähdin ihan näistä perusasioista liikkeelle, ja sen takia otinkin tähän alkuun vanhan vitsin, kun en uuttakaan keksinyt, enkä ollut kuullutkaan, mutta niin täytyy turvautua vanhaan vitsiin. Eli että kun kysytään, että mikä on tieteenharjoittajan ja filosofin ero, niin perinteisesti on sanottu, että tieteenharjoittaja, siinä missä tieteenharjoittaja tietää yhä enemmän yhä kapeammasta alasta, kunnes tietysti sitten lopputulos on, että hän tietää kaiken, ei mistään. Mutta filosofi taas perinteisesti on ajateltu, että filosofien tiedon hankinta suuntautuu yhä laajemmalle ja laajemmalle alueelle, jolloin vääjäämätön tulos on, että hän tietää kaikesta, ei mitään. Eli juuri päinvastoin. Eli näin ajateltuna tieteellisen tiedon kasvun ja tieteenalojen moninkertaistumisen takia tieteellisen maailmankuvan muodostaminen tulee jatkuvasti yhä vaikeammaksi tehtäväksi. Ja toisaalta taas eri tieteenalojen tulosten synteesin muodostamista on kuitenkin pidetty usein filosofian yhtenä tärkeistä tehtävistä. Usein esitetään, että erityistieteet ja filosofia ovat nykyään eriytyneet liikaa toisistaan. Ajatellaan, että erityistieteet ovat sirpaloituneet vain huippuasiantuntijoiden hallitsemiksi kapeiksi erityisaloiksi. Ja
näin ollen saatetaan ajatella myös, että tiede tai ainakin jotkut erityistieteet ovat etääntyneet, niin kuin äsken jo totesin, niin sanotuista tavallisista ihmisistä tai sellaisista ihmisistä, jotka eivät kyseistä tieteen alaa tunne niin kovin paljon. Ja tällöin saatetaan toivoa, että erityistieteet jollain tavalla lähestyisivät filosofiaa tai filosofia jollain tavalla lähestyisi erityistieteitä. Mutta toisaalta taas monet ovat kuitenkin sitä mieltä, että ainakin akateeminen filosofia on jo nykyisellään muuttunut liikaakin ikään kuin erityistieteen kaltaiseksi, samanlaiseksi vastaavaksi, jossa tutkitaan jotain kapeaa alaa vastaavalla tavalla kuin erityistieteissä. Ja ehkä siis voisi sanoa, että sekä erityistieteet että filosofia tarvitsisivatkin lisää filosofiaa, uudenlaista filosofiaa, eli lähinnä jonkinlaista uutta suhtautumista ja tällaista lähestymistä, joka ikään kuin, tai voi ainakin esittää, että jonkinlaista tällaista keskustelufoorumia, jossa pystytään mahdollisimman ikään kuin laajasti keskustelemaan näistä teemoista. Ja tämä oli yksi lähestymis tai tällainen kysymys tai idea, jonka ajattelin, että olisiko uudenlainen päivitetty luonnonfilosofia vastaus tähän tarpeeseen, kun ajatellaan minkä tyyppisiin kysymyksiin, hyvin yleisiin ja laajoihin todellisuutta liittyvään kysymyksiin perinteinenkin luonnonfilosofia on pyrkinyt vastaamaan. No tosiaan Ilkka Niiniluoto on laatinut hyvän kehikon luonnonfilosofian ikään kuin nykytilalle kirjoituksessaan. Tarvitaanko vielä luonnonfilosofiaa? Niiniluoto aloittaa tästä vanhasta, tai toteaa jossain vaiheessa siinä kirjoituksessaan, että vanhalla luonnonfilosofialla, jos sillä tarkoitetaan esisokraatikkojen, renessanssiajan sekalaisten oppien ja saksalaisten idealistien esimerkkien mukaista yritystä saavuttaa luontoa koskevaa tietoa a priori filosofisen ajattelun avulla, niin vanhalla luonnonfilosofialla ei näytä, jos tällä tavalla tarkoitetaan, niin vanhalla luonnonfilosofialla ei näytä olevan enää sijaa aikamme filosofian kentällä. Ja Niiniluoto jatkaa, luonnonfilosofia on korvautunut empiiristä menetelmää käyttävällä luonnontieteellä. Tämä kirjoitus Ilkka Niiniluodon Tarvitaanko vielä luonnonfilosofiaa löytyy tällaisesta kirjasta kuin Henrik Rüdenfeldtin ja Heikki A. Kovalaisen toimittamasta kirjasta Mitä on filosofia, Gaudeamus 2010. No jos tarkoitetaan vanhalla luonnonfilosofialla tätä, mitä Niiniluoto tuolla esittää, tällaista a priorista ajattelua, luontoa koskevaa tietoa, niin jatkokysymys voisikin olla, että miksi sillä sitten yleensä pitäisi olla sijaa aikamme luonnonfilosofian kentällä. Kyllä varmasti eihän se tarkoita, etteikö minkäänlaisella luonnonfilosofialla olisi käyttöä. No mutta Niiniluoto jatkaakin ja toteaa, että perinteisen luonnonfilosofian ideoita saattaa löytää myös nykyisen filosofian osa-alueilta. Ja mielenkiintoinen esitys siinä oli, tai ajatus oli, että esimerkiksi aihepiiriä, jota on ryhdytty kutsumaan nimellä ympäristöfilosofia, olisi voitu hyvin alkaa vaikka kutsua luonnonfilosofiaksi. Ja tällöin aihepiiri olisi saanut mukaansa monenlaisia historiallisia vivahteita, ja ainakin tällöin, jos tällainen teemanvalinta ja nimenvalinta olisi valittu, niin olisi ollut luontevaa ryhtyä puhumaan uudesta luonnonfilosofiasta. No itse asiassa
Kari Väyrynen kirjoittaakin tästä puolesta tuoreessa kirjoituksessaan tässä mainiossa uudessa kirjassa Ilmastonmuutos ja filosofia, viime vuonna ilmestynyt Gaudeamusen kustantamana. Kari Väyrynen kirjoittaa tuoreessa kirjoituksessaan lähtien liikkeelle siitä, kuinka jo joonialaiset luonnonfilosofit pohtivat koetun luonnon ja sen elementtien keskenäisiä vuorovaikutusprosesseja sekä niiden vaikutuksia elolliseen luontoon ja ihmiseen. Ja Kari Väyrynen päätyy kirjoituksessa loppupuolella seuraavaan. Kokoavasti voidaan sanoa, että ympäristötieteiden nousun myötä luonnontieteissä on tapahtunut paradigman murros, jossa huomion kohteeksi ovat tulleet monimutkaiset luonnon eritasojen vuorovaikutusprosessit ja luonnon terveys. Se, missä rajoissa ekosysteemit ja ihmisyhteisöt voivat elää kestävässä tasapainossa luonnon peruselementtien kanssa. Yllättäen näissä tarkasteluissa on päädytty lähelle esisokraattisen filosofian alkuperäisiä teemoja. Kari Väyrynen jatkaa. Ympäristötutkimuksen nousu lähes kaikilla tieteenaloilla ilmentää tieteellisen maailmankuvamme biologisoitumista ja ekologisoitumista sekä uusien yhteyksien avaamista ihmistieteiden ja luonnontieteiden välille, muun muassa ihmisekologian ja sosiobiologian kaltaisten uusien alojen välityksellä. Muutos on vallankumouksellinen, todellinen paradigman muutos, joskin tieteen filosofinen keskustelu sekä uusi analyyttinen metafysiikka näyttävät ikävä kyllä reagoivan siihen kovin hitaasti, korostaessaan perinteiseen tapaan fysikaalisten tieteiden merkitystä. Näin kirjoittaa Kari Väyrynen artikkelissaan Ilmasto ja ilma elementtinä filosofian historiassa. Simo Kyllösen ja Markku Oksanen sen toimittamassa kirjassa Ilmastonmuutos ja filosofia, viime vuonna ilmestynyt Gaudeamuksen kustantama. No tässä todellakin, tässä Väyrysen katkelmassa tuli jo ilmi, että tässähän oikeastaan ympäristöfilosofia lähestyykin tietyllä tavalla perinteistä luonnonfilosofiaa tai jotain sellaista, mitä voitaisiin luonnonfilosofialla tarkoittaa. En ole missään tapauksessa nykyisen ympäristöfilosofian asiantuntija, mutta että tässä yhteydessä tulee mieleen Jori Henrik von Wrightin ne teemat, joita Jori Henrik von Wright puhui jo ainakin kirjassaan Tiede ja ihmisjärki. Siellähän hän puhui kasvihuoneilmiöistä ja vastaavista monista muista teemoista, jotka synnyttivät vilkkaan keskustelun Suomessa ja Ruotsissa. On mielenkiintoista tänä päivänä, kun pääsee niin helposti näihin vanhoihin sanomalehtien numeroihin, niin on mielenkiintoista. Ja itse asiassa toivookin, että tänäkin päivänä voitaisiin käydä tällaista tieteellistä ja filosofista keskustelua yhtä laajasti ihan päivälehtien sivuilla kuin tuossa reilut 30 vuotta sitten. Tuossa on mainittu muutamia kirjoituksia Helsingin Sanomien palstalta. Tämä oli mielenkiintoista, että tämä kirja ilmestyi ensiksi ruotsiksi ja Ruotsissa se herätti suurta huomiota ja itse asiassa Ilkka Niiniluotokin ehti jo arvostella tämän kirjan Helsingin Sanomissa ennen kuin se ilmestyi suomeksi. Otsikolla Taistelevan pessimistin elämän viisaus. Jori Henrik von Wright puhuu ihmisen ja järjen puolesta. Ja sitten pari muutakin kirjoitusta keväällä
keväällä maaliskuussa 1987 humanististen tieteiden haasteet ja sitten elokuussa vuodattaako Jumala kyyneltäkään, jos ihmiskunta tekee haaksirikon. G.H. von Wright keskusteli ruotsalaisten kanssa luonnontieteellisen vallankumouksen seurauksista. Ja tosiaan Ilkka Niiniluoto tiivistää jo tuossa kirja-arvostelussaan muun muassa seuraavasti, että von Wright ei ole luopunut asemastaan valistushumanismin tinkimättömänä puolustajana, ja Jori Henrik von Wright on tyylikkäällä tavalla modernin ajan ajattelija, järjen ja ihmisarvon puolustaja. Jos ihmisen tulevaisuus on tärkeä, järjen ja epäjärjen vastakohta on otettava vakavasti. Rationaalisuuden puolustaminen ei ole taistelemista tuulimyllyjä vastaan. Näin siis Ilkka Niiniluoto tuossa kirja-arvostelussa. Ja todellakin, kun näin vähän tajunnanvirta-ajattelua valmistelin tätä esitystä, niin ajattelin, että tässä on tosiaan hyvä esimerkki keskustelusta, jollaista kaipaisin myös nyky-Suomessa käytäväksi. Suomessakin on monenlaista suhtautumista tieteeseen, niin toisaalta tiedebarometrit ja vastaavat tutkimukset osoittavat kyllä, että suomalaiset suurimmalta osalta suhtautuvat ja muutkin esimerkiksi Euroopan maissa kansalaiset ihmiset suhtautuvat aika myönteisesti tieteeseen, mutta sitten on entistä enemmän taas tuntuu, että on sellaisia, jotka viittaavat kinttaalle, jotka eivät pääse ilmeisesti kovinkaan jostain erilaisista syistä tutustumaan tieteeseen. Muun muassa, niin kuin tässä ei ilmeisesti voi puhua, täytyy aina koronasta puhua, kun se on niin ajankohtainen aihe, mutta se varmasti hämmästyttää, kun lehdissä on puhuttu, että Euroopassakin niin kuin ihmisiä, jotka suunnilleen viimeisenä sanoinaan teho-osastolla ennen kuolemaansa koronaan kieltävät koko koronaviruksen olemassaolon. Niin kyllä silloin tuntuu jotenkin, että on etääntynyt aika kauaksi tieteestä, jos tämä lähestyminen on tällaista. No, itse asiassa, kun kerran koronasta puhutaan, niin ehkä hyvä esimerkki tästä nimenomaan suomalaisten filosofian, mutta myös joidenkin suomalaisten fyysikoiden ja muiden tieteenharjoittajien esiintymisestä lehtien palstoilla oli tämä Ilkka Niiniluodon mainio mielipidekirjoitus koronarokotteista. Ja todellakin Jori Henrik von Wright oli oikein edelläkävijä tässäkin suhteessa monella tavalla, monesta aiheesta hän tosiaan kävi keskustelua lehtien palstoilla Vietnamin sodasta alkaen ja tosiaan näistä ympäristökysymyksistä. Eli tieteellä oli toki von Wrichtille aina suuri merkitys, että hän kunnioitti kovasti luonnontieteen saavutuksia, mutta sitten von Wrichtillähän myös tiedekritiikki oli luonteva osa hänen intellektuaalista minäänsä. Von Wright oli mielenkiintoinen, että hän halusi itse tosiaan pitää hyvin tarkasti tiedekriittiset tekstinsä erossa erillään tieteellisistä akateemisista teksteistään. Tästähän ilmestyi myös von Wrightin ajattelusta mielenkiintoinen uusi kirja tässä vähän aikaa sitten nimellä Jori Henrik von Wright, modernin ajan ajattelija, Johan Strangin ja Thomas Wallgrenin toimittamana. Siellä todetaan, että von Wrightin kesken jäänyt ponnistelu henkisen minänsä eri puolten yhteen nivomiseksi tekee hänestä ehkäpä J.V. Snellmanin ohella yhden Suomen eurooppalaisimmista ajattelijoista. Ja von Wright tosiaan tarkastelee laajassa esseetuotannossaan paljon länsimaisen elämäntavan perusteita.
Ja hänen kulttuurikritiikkiä sanotaan, että se on tällaista kulttuurikritiikkiä ja rationaalisuuskritiikkiä. Hän moittii tällaista vallitsevaa rationaalisuuden tai järkevyyden tulkintaa liian kapeaksi. No nykyäänhän tällaiset, joiden edelläkävijä on Rick oli, niin tällaiset ekologiset ongelmat ovat malliesimerkkejä niin sanotuista pirullisista ongelmista, eli näitä tällaisistahan puhutaan paljon, että pirullisiksi ongelmiksi kutsutaan sellaisia, joita ei määritelmällisesti voida ratkaista lokaalisti yhden tietyn käytännön puitteissa eikä yhden tieteenalan puitteissa. Ja nyt onkin paljon keskusteltu tästä, että miten tällaisia pirullisia ongelmia tulisi tieteen avulla, tutkimuksen avulla jäsentää, tai kuten globaalia saastumista tai ilmaston lämpenemistä. Tästä on muun muassa sitten tosiaan esimerkiksi Ilkka Niiniluodon tuoreessa tekniikan filosofiakirjassa paljon keskusteltu. Mutta jos palataan tähän Ilkka Niiniluodon kirjoitukseen, jossa hän jäsentää tätä tai esittää tämän kysymyksen, tarvitaanko vielä luonnonfilosofiaa, niin Niiniluoto tosiaan toteaa, että traditionaalinen ohjelma a priorisesta luonnonfilosofiasta on tietoteoreettisesti kestämätön. Mutta hän antaa sitten tiedeperustaiselle luonnonfilosofialle 3 tehtävää, joista mikään ei ole hänen mukaansa puhtaasti filosofinen, sillä ne edellyttävät filosofisen analyysin yhdistämistä tieteen historian ja tieteellisten teorioiden nykyisten sisältöjen tuntemukseen. Ja ensimmäisenä tällaisena tiedeperustaisen luonnonfilosofian tehtävänä hänelle on, eli hän luettelee siis tiedeperustaisen, hän kutsuu sitä tällä nimellä, että hän haluaa antaa tiedeperustaiselle luonnonfilosofialle 3 tehtävää. Ja ensimmäisenä tehtävänä on luontoa käsittelevien erityistieteiden tieteen filosofiat. No, tässä merkityksessä on luonnonfilosofian seuran säännöissä jo ollaan tässä näillä linjoilla, koska seuran säännöissä korostetaan, että seuran tarkoituksena on herättää ja ylläpitää luonnontieteiden ja niiden sovellusten synnyttämien filosofisten kysymysten harrastusta ja tutkimusta. Toisena tehtävänä niin ottaa esille erityistieteiden välisten suhteiden tutkimisen. No, tällaisesta on kanssa paljon tietysti puhuttukin ja olisi tietysti ihan toivottavaa, että enemmänkin ja tällainen keskustelu ja tutkiminen lisääntyisi. Joka tapauksessa näiden 2 ensimmäisen tehtävän harjoittamisen Niiniluoto on valmis antamaan erikoistuneiden ammattilaisten vastuulle, eli nimenomaan sitten tieteenharjoittajien enemmän kuin filosofien. No, tästä on hyvä kysyä mutta tämä tosiaan tämä tieteen välisten suhteiden tutkimisen ja esimerkiksi filosofian ja jonkun erikoistieteiden tutkimusten välinen keskustelu saisi olla mielestäni kyllä sanotaan yleisempää ja laaja-alaisempaa kuin mitä se nykyään on. Jos puhutaan fysiikan filosofiasta, niin tarkoittaisiko tässä, kun Niiniluoto antaisi tämän erikoistuneiden ammattilaisten vastuulle, että fysiikan filosofian tutkijoiden pitää olla
sekä fysiikan että filosofian erikoistuneita ammattilaisia. No, mielestäni olennaisempaa on suhtautuminen näihin asioihin ja se, että uskaltaa käydä keskustelua ja suhtautuu myönteisesti näihin rajan ylityksiinkin. Esimerkiksi tämä hyvä esimerkki tässä viimeisiltä, tuolta 10 vuoden takaa, on keskustelu, joka syntyi, yhtenä esimerkkinä tulee mieleen tämä keskustelu, joka syntyi Juha Himangan kirjan Se ei sittenkään pyöri teemojen ympärille. Keskusteluhan käytiin muun muassa Tieteessä tapahtuu -lehden palstoilla. Ja itselleni tuostakin keskustelusta jäivät vähän mieleen tällaiset lausahdukset, joista välittyy sävy siitä, että filosofit eivät saisi astua fyysikoiden tontille, eivätkä fyysikot filosofian tonteille. Joskus siitä keskustelusta vähän sellainen sävy värittyy. Siksi tuon keskustelun lopulla julkaistu Eero Rauhalan kirjoitus, joka oli otsikoitu Voisivatko fyysikotkin ymmärtää fenomenologiaa? Tämä oli Tieteessä tapahtuu 8/2011, joka löytyy siis internetistä. Se ilahdutti minua nimenomaan asenteensa puolesta, eli siinä yritettiin fyysikko yritti ymmärtää fenomenologista lähestymistä, vaikka ei ehkä välttämättä ollut molempien alojen ammattilainen siinä mielessä. Tällainen on minulla tässä taustalla ajatuksena, kun puhun kohti uutta luonnonfilosofiaa, että jotain tällaista keskustelua, tällaista suhtautumista, jossa olisi tällainen laaja-alainen ikään kuin halu keskustella asioista ja ikään kuin rohkaista aidan toisella puolella olevia mukaan keskustelemaan. Eero Rauhala kirjoitti tuossa artikkelissa seuraavasti. Yritän tässä tuoda esiin fenomenologian perusajatuksia vähän laajemmasta näkökulmasta tavalla, joka olisi fenomenologiaa tuntematon maallikon ja fyysikonkin ymmärrettävissä. Vaikka puhunkin erityisesti fyysikoista, soveltuu puhe tietysti usein myös muihin luonnontieteilijöihin. Toivon, että tieteen, tutkijoiden ja fenomenologian yhteisymmärryksen lisääntyminen ja näkökantojen lähentyminen voisi olla mahdollista. Uskon lisäksi, että filosofian ja luonnontieteen vuoropuhelu yleensäkin on tarpeen ja arvokasta. Kirjoitan silläkin uhalla, että esitykseni fyysikkona ja fenomenologian harrastelijana on filosofisesta näkökulmasta yksinkertaistavaa ja epätarkkaa. No, Niiniluodon tosiaan tässä kirjoituksen mukaan tiedeperustaisen luonnonfilosofian 3. keskeinen tehtäväalue on tieteen tulosten sisällöllinen tulkinta ja niiden merkitys maailmankuvan kannalta. Niiniluoto kirjoittaa tästä seuraavasti. Tämä kysymyksen asettelu edellyttää tieteellisen realismin mukaista lähtökohtaa suhteessa teorioihin. 1920-luvulla luotu kvanttimekaniikka on erinomainen esimerkki siitä, että abstraktin tieteellisen teorian sisällöstä voidaan käyttää vuosikymmeniä kestäviä kiistoja fyysikkojen ja filosofien keskuudessa. Tällaista teorioiden tulkintaa ja yhteensovittamista tarvitaan, kun eri tutkimusalojen jatkuvasti uusiutuvien tulosten synteesinä halutaan rakentaa dynaamisesti muuttuva tieteellinen maailmankuva. Ja tätä 3. tehtävää varten sitten Niiniluoto peräänkuuluttaa laajempia monitieteisiä foorumeita, jotka ylläpitävät tieteiden välistä keskusteluyhteyttä. Ja näistä keskeisiä Niiniluodon mukaan ovat nimenomaan tieteelliset seurat, kuten Suomen filosofinen yhdistys ja luonnonfilosofian seura, sekä tieteiden uusia tuloksia esittelevät lehdet, kuten Tiede, ja Studia Generalia-sarjat, kuten Tieteen päivät.
Eli Niiniluodon tavoitteena tässä on tieteellisen maailmankuvan ja dynaamisesti muuttuvan tieteellisen maailmankuvan rakentaminen. Eli hän puhuu tieteen tulosten sisällöllinen tulkita ja niiden merkitys maailmankuvan kannalta, mutta ehkä voisi tässä yhteydessä sanoa, että miksei voisi laajentaa tätä myös siis, jos kerran puhutaan filosofista lähestymistapaa ja ehkä mahdollisesti uudesta luonnon filosofiasta, niin miksei voida laajentaa, että keskustelu voisi koskea erilaisia maailman katsomuksen aineksia. Tästähän Niiniluoto on tehnyt tämän erottelun nimenomaan sillä tavalla, että voidaan puhua tieteellisestä maailmankuvasta, mutta ei varsinaisesti tieteellisestä maailman katsomuksesta. Tämä on se Niiniluodon oma kirjoista tiede, filosofia ja maailmankatsomus 84 ja järki, arvot ja välineet 1994 tehty. Hän on halunnut tehdä tehnyt tämän erottelun, että hän puhuu erilaisista maailmankuvista, joita voivat kannattaa yksityiset ihmiset ja ryhmät. Hän määrittelee maailmankuva on luontoa, ihmistä ja yhteiskuntaa koskevien oletusten tai tietojen systemaattinen kokonaisuus. Ja että maailmankuvia voidaan keksiä, omaksua ja puolustaa eri tavoilla, ne voidaan luokitella eri tyyppeihin. Mutta sitten kun hän puhuu maailman katsomuksesta, tai vielä ennen, että sitten tieteellinen maailmankuva on silloin sellainen, jolloin kyseiset tiedot on hankittu ja perusteltu tieteellisin menetelmin. Tämähän on se varmaan tuttu monille tuttu erottelu. Mutta sitten ja tietysti silloin tieteellinen maailmankuva on historiallisesti kehittyvä, avoin ja itseään korjaava. Se ei koskaan ole täydellinen, koska aina tulee olemaan kysymyksiä, joihin ei ole vielä löydetty tieteen metodien avulla vastauksia. Mutta sitten Niiniluoto itse maailmankatsomukseen sanoo, että siihen pitää kuulua kokonaisvaltaisen maailmankatsomukseen tämän maailmankuvan lisäksi ainakin tietoteoria, eli käsitys siitä, miten maailmaa koskevaa tietoa hankitaan ja perustellaan. Sitten tosiaan tämä maailmankuva, eli ne maailmaa koskevat väitteet, jotka on saavutettu tämän tietoteoreettisen käsityksen avulla. Ja kolmantena arvoteoria, käsitykset hyvästä ja pahasta, oikeasta ja väärästä, näkemys ihmisen tehtävästä maailmassa, elämänkatsomus, poliittinen vakaumus. Ja totta kai silloin pitäisi mielestäni tällaisessa laajassa keskustelussa, mitä itse peräänkuulutan, niin toivoisin juuri nimenomaan sellaista, jossa olisi nämä filosofiset elementitkin, arvoteoria ja tietoteoria toki mukana. Tässä yhteydessä Niiniluoto korostaa kuitenkin sitä tietysti, että maailmankatsomuksen tieteellisyys ei voi tarkoittaa sitä, että sen kaikki osat olisivat erityistieteiden tuloksia, koska filosofiaa ei yleensä pidetä erityistieteenä, eli nämä A, tietoteoria ja C, arvoteoria ovat filosofian osa-alueita, ja tässäkin tosiaan tässä suhteessakin on syytä tehdä ero filosofian ja erityistieteiden välillä. No, ja tämän keskustelun Niiniluoto on sitten summannut, että koulujen ja yliopistojen tehtävä on mahdollisuuksien mukaan opettaa ajan tasalla olevaa tieteellistä maailmankuvaa, jotta tämän maailmankuvan muodostamistapa ja perusteet tulisivat ymmärretyiksi. Opintoihin tulisi liittyä myös riittävä määrä filosofiaa, joka vasta voi selvittää tieteen tulosten maailmankatsomuksellisen merkityksen. Eli Niiniluoto peräänkuuluttaa tosiaan täällä myös näitä filosofisia aineksia. Valmistautua sinne tähän esitykseen, tai itse asiassa jo aikaisemminkin olin törmännyt tällaiseen henkilöön, englantilaiseen filosofiin kuin Nicholas Maxwelliin, joka on kirjoittanut laajasti
hänellä on tällainen tietty ohjelma, josta hän on kirjoittanut lähes parikymmentä kirjaa varmaan. Ja kun sattui silmään aika tuore kirja, jonka nime on nimenomaan Luonnonfilosofian ylistys vallankumousajattelulle ja elämälle, niin ajattelin, että pitää vähän tutustua. Ja itse asiassa kun katsoin sitä kirjaa, luin sitä kirjaa, niin siellä oli monet kysymyksen asettelut ja teemat olivat juuri sellaisia, johon itsekin olen tässä niin kuin vuosien varrella mieltynyt enemmän. Toki tässä sitten, kun hän on kirjoittanut tosiaan tästä omasta ohjelmastaan näin monta kirjaa, niin ne tulokset menevät hyvin tällaisiksi eksakteiksi ja tarkoiksi ja raskaiksikin noin lähestyä, kun niissä on monien vuosikymmenten tulos. Niin, mutta tässä kerron, mikä on tämän brittifilosofin ikään kuin tämä ohjelma. Eli Nicholas Maxwell tässä teoksessaan Luonnonfilosofian ylistys niin puolustaa sekä tieteen että filosofian muutosta niin, että näistä kahdesta erillisestä ajattelun alueesta tulee yksi. Niistä tulee uusi luonnonfilosofia, koska kaksi nykyistä osa-aluetta, tiede ja filosofia, kun hän puhuu siitä, kuinka ne ovat eriytyneet, ne ovat pelkkiä epätäydellisiä varjoja luonnonfilosofian loistokkaasta yhtenäisestä pyrkimyksestä. Eli Maxwellin tavoitteet eivät todellakaan ole vaatimattomat. Hänen mukaansa tällä uudella järjestelyllä on kauaskantoisia seurauksia koko akateemiseen hankkeeseen. Hänen mukaansa muutokseen liittyen yliopistot on organisoitava uudelleen niin, että ne omistautuvat viisauden etsimiseen ja edistämiseen rationaalisin keinoin, ei vain tiedon hankkimiseen. Maxwell lähtee ohjelmassaan juuri siitä, että moderni tiede sai alkunsa luonnonfilosofiasta ja että se, mikä nykyään kutsumme tieteeksi ja filosofiaksi, muodosti Newtonin aikana vielä yhden integroidun hankkeen sitten Maxwell toteaa, että sitten tehtiin syvällisiä löytöjä ja sitten luonnonfilosofia kuoli, se jakautui tieteeseen ja filosofiaan. Ja nyt siis tosiaan Maxwellin tavoitteena on, että me yhdistämme nämä kaksi uudelleen ja löydämme uudelleen tämän luonnonfilosofian hankkeen, integroidun hankkeen valtavat ansiot. Ja se vaatii Maxwellin mukaan älyllistä vallankumousta, jolla on syvälliset seuraukset siihen, miten ymmärrämme maailmankaikkeuden, teemme sekä tiedettä että filosofiaa ja ratkaisemme globaaleja ongelmia. No, sattumoisin juuri, kun katsoo internetistä luonnonfilosofian seuran kotisivua, niin kyllähän siellä puhutaan hyvin samansuuntaisesta ikään kuin hankkeesta. Eli siellä on tällainen teksti muun muassa, että luonnonfilosofisesta näkökulmasta filosofian ja luonnontieteen erillään oleminen ei ole maailman ymmärtämisen ja tieteellisen maailmankuvan kehityksen kannalta optimaalista. Luonnonfilosofiassa filosofia ja luonnontiede ovat yhdessä ja täydentävät toisiaan. Filosofisella pohdinnalla ja analyysillä on paljon annettavaa luonnontieteiden perusteiden selvittämisestä. Yhtä lailla luonnontieteen tuloksilla on paljon annettavaa filosofialla. No, itse asiassa tuosta Maxwellin tekstiä lukiessa vähän ehkä hieman ärsyttääkin hänen tällaiset suuret sanat ja suurisuuntaiset hankkeet, jotka tietää jo oikeastaan, että ei niillä nyt ihan välitöntä toteutumisen mahdollista ole, mutta että jos etsii jotain sieltä vaatimattomampaa, niin mielestäni tällainen suora tehty tutustuminen kannattaa, koska Maxwellilla on todellakin
tutustumisen arvoisia näkemyksiä. Hänen ohjelmansa on yleisesti ottaen näissä kaikissa kirjoissa, hän toistaa näitä samoja hankkeita. Eli se, että hänen yleinen on tällainen varsin laaja hanke, että kuinka tämä meidän inhimillinen maailmamme ja yleisemmin tuntevan elämän maailma, joka on täynnä havainnointiin liittyviä ominaisuuksia, tietoisuutta, vapaata tahtoa, merkityksiä ja arvoa, olla olemassa ja kukoistaa parhaiten sellaisena kuin se on, ikään kuin tähän fyysiseen maailmankaikkeuteen liitettynä. Ja hän tulkitsee tämän siten, että se kattaa kaiken akateemisen ajattelun teoreettisesta fysiikasta, matematiikasta ja kosmologiasta, biologian ja tekniikan tieteiden kautta yhteiskuntatutkimukseen ja humanistisiin tieteisiin. Ja se kattaa myös kaikki käytännöllisen elämän ongelmat. Ja hän ilmaisee tämän yleisen ongelmansa kahdella eri ongelmalla. Eli ongelma 1 on, kuinka voimme ymmärtää fyysisessä maailmankaikkeudessa sijaitsevaa ihmismaailmaamme siten, että oikeutta tehdään sekä ihmiselämän rikkaudelle, merkitykselle ja arvolle, että sille, mitä nykyaikainen tiede kertoo meille fyysisestä maailmankaikkeudesta. Ja ongelma 2. Miten tieteen ja yleisesti akateemisen tutkimuksen yleiset tavoitteet ja menetelmät tulisi asettaa, jos lähdetään liikkeelle siitä, että perustehtävän on auttaa ihmiskuntaa saavuttamaan jotain arvokasta, sivistyneempi maailma, yhteistoimin rationaalisin keinoin, olettaen, että tieto ja ymmärrys voivat olla arvokkaita sinänsä ja muodostaa osan sivistynyttä elämää. Maxwellin kirjassa on sellaisia lukuja kuin filosofian epäonnistumisia, miksi tiede tarvitsee filosofiaa, miksi filosofia tarvitsee tiedettä ja luonnonfilosofian seurauksia sivilisaation ongelmille. Ja hän sitten laatii hyvin yksityiskohtaisia ohjelmia, joista nyt en ehkä tässä paljon sen enempää totea. Kaiken kaikkiaan ikään kuin akateemisen tutkimuksen perustavoitteeksi tulee Maxwellilla viisauden kasvun edistäminen silloin, kun viisaus määritellään kyvyksi oivaltaa, mikä on elämässä arvokasta itselle ja muille, sisältäen tiedon ja teknisen know-hown, taitotiedon, mutta paljon muutakin. Ja sitten Maxwell kutsuukin uudenlaista akateemista pyrkimystä viisaustutkimukseksi, eli hänen yksi varhaisemmista kirjoista onkin nimeltään From Knowledge to Wisdom, tiedosta viisauteen, ja hän on perustanut muun muassa yhdistyksen nimeltä Friends of Wisdom, eli viisauden ystävät. Eli vaikka hänen hankkeensa ikään kuin 20 kirjan jälkeen näyttää kovinkin kunnianhimoiselta, se pitää sisällä monia kannatettavia asioita, joita nykyisessä akateemisessa maailmassa voisi pohtia ja joita varmasti pohditaan. Eli hän puhuu paljon tosiaan viisaudesta ja sivistyksestäkin on paljon tosiaan puhuttu ja yleisesti ajateltu, että yhteiskunnassa tällä hetkellä ja viime vuosina ja vuosikymmeninä ei kauheasti ole tällainen erilaiset sivistykseen liittyvät hankkeet ole olleet muodissa. Enemmän ollaan liikuttu tuolla sosiaalisessa mediassa erilaisten hankkeiden avulla. Tästä hyvänä esimerkkinä tästä keskustelusta on muun muassa Sari Kivistön ja Sami Pihlströmin kirja Sivistyksen puolustus, miksi akateemista elämää tarvitaan, jossa puhutaan, kuinka akateemisesta elämästäkin ehkä on, tai kysytään, että mitä nimenomaan, että miksi sitä tarvitaan, ja että Vesa Suominen kirja-arviossaan kirjoittaa muun muassa tästä
tästä Kivistön ja Pilströmin kirjasta seuraavasti, että yksi tapa kiteyttää Kivistön ja Pilströmin sanomakäsitteen akateeminen elämä ympärille voisi olla seuraava. Eli 3 kohtaa. 1. Akateeminen elämä tarvitsee aikansa ja tilansa, joita yksipuolisesti välittömiä hyötyjä etsivä instrumentaalisuus ei saisi syödä. 2. Akateemisen elämän olemassaolo on siunaukseksi koko yhteiskunnalle. Ja että suomalaisen nykyyliopiston erinäiset vieraannuttavat käytännöt uhkaavat akateemista elämää. Eli tämä liittyy tähän sivistysteemaan tietyllä tavalla, koska tämä on tosiaan oli lainattu sitä Vesa Suomisen arviosta. Akateeminen elämä on, monet ovat esittäneet siitä kriittisiä näkemyksiä siitä, että kuinka akateeminen elämä on muuttunut viime vuosikymmeninä suuresti nimenomaan tällaisen viisaus-sivistyshankkeen kannalta tutkittuna. Kysytään, että onko enää akateemista vapautta, onko enää akateemista sivistystä tutkijoilla, opettajilla, opiskelijoilla. Puhutaan siitä, kuinka yliopistossa työskentely ja tutkiminen on muuttunut tällaiseksi julkaisujen tehtailuksi, hakemusten tehtailuksi, sellaiseksi kollegoiden opinnäytetöiden ja artikkelikäsikirjoitusten arvioinniksi ja lausuntojen tehtailuksi, joka vie valtavasti aikaa ja myös hallinto vie vaikka vastaavasti aikaa. Ja tähän nyt tässä yhteydessä juuri puhutaan siitä, että tällainen sanotaan määrä korvaa laadun ajattelu usein johtaa helposti siihen, että jos puhutaan nimenomaan tässä mielessä, että pitää saada mahdollisimman paljon tulosta aikaan, niin silloin ei ole aikaa tällaisiin seikkailuihin, uuden etsintään, riskeihin, sellainen, joka on perinteisesti ajateltu, että tieteeseen ja opiskeluun ja tieteeseen kuuluu tällainen. Voidaan kysyä, että johtaako tämä pysyttäytymiseen tutuilla ja turvallisilla vesillä puolin ja toisin, kun saa ehkä nopeammin uusia artikkeleita ja muuta aikaan, kun pysytään aika paljon tutuilla ja turvallisilla alueilla. Ja kun taas nimenomaan tämä akateeminen vapaus ja perinteinen sivistys yliopistoajattelussa korostettiin juuri tätä nimenomaan, että pitää olla aikaa tutkimisessa, aikaa etsimiseen, sulatteluun, jopa harharetkiinkin. Eli usein ajatellaan juuri näin, että mä olen mieltynyt itse niin kuin monella tasolla, näin niin kuin yleisellä tasolla tällaisiin popperilaisiin ajatuksiin, rohkeiden arvausten ja ankarien kumousmenetelmä ajatuksena sillä tavalla, että mitä tahansa asioita olisi tieteessäkin mielenkiintoisempaa lähestyä tällaisten rohkeiden avauksien kautta, jotka saattavat sitten viedä metsäänkin, mutta sitten jossain vaiheessa voidaan saavuttaa jotain suurta ja uutta. Voidaan sanoa, että jos ajatellaan niin, että akateeminen vapaus ja kaikki tällaiset ovat vähentyneet, niin ehkä ei tee mieli lähteä minnekään tällaisille kauhean villeille uusille teille. Ja tämä liittyy koko sivistysajatukseen liittyy että perinteisesti tähän sivistysyliopistoon on ajateltu, että kuuluu, että jotta olisi asiantuntija, sivistynyt asiantuntija, niin pitäisi tietää paljosta muustakin kuin oman kapean alueen tiedoista. Tästä itse asiassa
on ollut ilo kirjoittaa muun muassa Arto Mutasen kanssa tästäkin teemasta. Meillä oli vielä kolmantena Arto Siitonen. Ollaan kirjoitettu tällainenkin kirjoitus muun muassa kuin Sivistynyt asiantuntijuus, jossa nimenomaan puhutaan tästä teemasta, mitä myös olisi ehkä toivottavaa saada myös yliopiston akateemisen elämän eri puoliin mukaan tällaista sivistystä. Tästähän on muun muassa J.V. Snellman tietysti on tunnetuin tällaisen tai nimenomaan yliopiston puolesta puhuja. Eli Snellman korosti nimenomaan tästä puheessaan sivistyksestä, hän puhui nimenomaan kahdesta keskeisestä komponentista, itsetietoisuudesta ja traditiosta ja niiden sovittamista. Hänen ajattelussaan koulun ja yliopiston ero näkyy siinä, että nimenomaan yliopiston tehtävä sivistyslaitoksena on yhdistää nämä tekijät. Ja Snellmanin sanoin yliopistosta valmistuva maisteri voidaan tällöin julistaa siveelliseksi persoonaksi. Ja tähän liittyy Snellmanin käsitys tästä akateemisesta vapaudesta, jonka hän ilmaisi Raamatun sanoin: kokeilkaa kaikkea ja valitkaa se, mikä paras on. Ja nyt voi ymmärtää, että jos kaikkea kokeillaan, niin se vaatii muutakin kuin tällaista kapea-alaista tehtailua. Eli viime aikoina, kun Suomessa on puhuttu sivistysyliopiston kuolemasta, kun erilaiset tulos- tai ulosajattelu tyyppiset ajattelut levittyivät myös akateemiseen maailmaan. Ja Snellmanin ihanteena oli tällainen humboldtilainen sivistysyliopiston malli, jossa yliopiston opettajat suorittavat itsenäisesti luovaa tutkimusta ja antavat siihen tutkimukseen perustuvaa opetusta. Mutta jos Snellman korosti, että jos sivistystä luonnehditaan vain näiden kahden tekijän, itsetietoisuuden ja tradition avulla, jää koko sivistysidean ydin saavuttamatta. Snellman totesikin, että sivistykselle on toinenkin kuvaavampi nimi, humaanisuus, inhimillisyys. Ja että humaanisuuden, todellisen ihmisyyden sisältöä ei siten voi mitata ihmisen luonnollisen laadun mukaan, vaan sen merkitystä tulee etsiä siitä täydellisyydestä, johon ihmiskunta pyrkii. Nythän esimerkiksi Tulevaisuuden tutkimuskeskuksen hankkeessa, joka käsitteli yleissivistystä ja osaamista työelämässä vuonna 2030, kirjoitettiin tästä seuraavasti. Ihmisen ainutlaatuisuus on kyky nähdä itsensä sekä arvokkaana ja ainutlaatuisena yksilönä, että myös osana luontoa ja yhteiskuntaa, henkisenä, fyysisenä ja sosiaalisena olentona. Eli tietopainotteisen sivistyskäsitteen rinnalle tulisi nostaa globaaleja ihmisenä olemisen taitoja. Tätä tavoitetta tukee yhteisöllisen oppimisen ajatuksen. Eli kaiken kaikkiaan olen pyrkinyt tässä puheenvuorossa puolustamaan sellaista näkemystä, että nykyaikana mielestäni kaivataan tällaista laajaa raja-aidat ylittävää keskustelua tieteen ja filosofisten kysymysten ympärille. Kysymys olisi silloin, että mitkä olisivat sopivia foorumeita tällaisille keskusteluille. Ovatko ne nimenomaan sitten tieteelliset seurat, julkaisut, tutkijakollegiumin ja tiedekulman kaltaiset paikat. Erilaisia paikkoja on ollut toki olemassa, mutta jotakin laajempaakin kaipaisin. Esimerkiksi juuri tämän von Wrightin mallin mukaan. Ja tällaisen laaja-alaisemman keskustelun aihepiiriä olen mielessäni ja tässä eri esityksissä kutsunut työnimellä uudeksi luonnonfilosofiaksi.
Vielä lopuksi Esko Valtaoja lopettaa mainion kaiken käsikirjansa lainauksella Jack Vancein fantasiaklassikolla Iltaruskon maa seuraavasti. Gual nojasi rapautuneeseen pylvääseen ja kohotti katsensa tähtiin. Tieto on meidän, Sriel. Kaikki tieto on meidän hallussamme. Ja mitä sillä teemme? Yhdessä he katsoivat ylös valkoisiin tähtiin. Mitä sillä teemme? No, eli jos kaikki tieto on meidän hallussamme, ja jos tämä nykyinen erityistieteiden kehittyminen ja eriytyminen johtaa siihen, että meillä on kaikki tieto hallussamme ja kysymme, että mitä sillä teemme, niin tietysti voidaan taas sitten lähestyä tätäkin seikkaa perinteisen filosofian tavoin toteamalla, että silloinhan sitä tutkimusta tarvitaan. Näinhän on todettu usein, että mitä suurempi on tiedon meri, niin sitä pitempi on tietämättömyyden rantaviiva. Vai vastaammeko, että tiedosta kannattaa pyrkiä viisauden ja sivistyksen kautta saavuttamaan jotain uutta sellaista, jota tässä esityksessä olen hahmotellut. Eli kiitos vielä luonnonfilosofian seuraavalle mahdollisuudesta esittää tällaisia vapaampia mietteitä keskustelun pohjaksi. Kiitos. Aha, se pitää täytyy varmaan laittaa päälle siitä. Se kestää ehkä vähän aikaa. Että se lämpenee, joo. Minä tässä konkretisoin hieman tätä meidän kiitosta. Se ei ole ehkä päälle. Ahaa. No nyt se varmaan alkaa pikkuhiljaa. No niin, alkaa lämpeneen. Kuuluuko? Joo, niin minä konkretisoin tätä kiitosta ja taputusta nyt sillä, että yleensä aina unohdamme antaa tämän lahjakirjan. Kun keskustelu käy vilkkaana, niin annan sen nyt etukäteen. Ja tämä on sikäli erikoinen tapaus, että lahjakirjamme on tällä kertaa aivan hiljan ilmestynyt Kullervo Rainion olevainen johdatus maailmankuvaan. Ja hän toimi aikanaan seuraamme ensimmäisenä puheenjohtajana. Sinun historiatietosi ulottui tuonne Viljo Martikaiseen asti. Näin on. Niin tässä minä ojennan sen. Joo. Ole hyvä. Joo. Kiitos, sehän tosiaan sopii hyvin, kun johdatus maailmankuvaan, kun tässä esityksessäkin tämä maailmankuva tuli esille. No niin, ehkä Kullervo on ennakoinut näitä jossakin määrin henkilönä jo näitä pyrkimyksiä, mitä tässä tuli esiin, monipuolisuus ja inhimillisyys ja kaikkea tätä, että sattui ihan mukavasti. Meillä on nyt sitten tarkoitus keskustella, ja hyvin on aikaakin, niin kai me perinteisesti mennään sitten, että minä tätä mikrofonia täällä kuljettelen. Minä vaatimattomana ihmisenä yleensä aina ensimmäisen puheenvuoron yleisölle, että onkohan siellä kellään syntynyt spontaanisti joku kysymys vai alkaako meikäläinen toimimaan juontajana? Jaha, ole hyvä, Kari. Kari Kosonen. Ja tuli vaan tähän viimeiseen kalvoon niin kuin semmoinen ajatus, että siis ihmisen ainutlaatuisuus on kykyä nähdä itsensä se arvokkaana ja ainutlaatuisena yksilönä, niin toivoisi jotenkin, että jokaisen ihmisen ainutlaatuisuus olisi kykyä nähdä toiset ihmiset sekä arvokkaana että ainutlaatuisina yksilöinä ja
osana luontoa ja yhteiskuntaa. Että ei pelkästään sit itseä, vaan ehkä nimenomaan muut ihmiset. Joo, kyllä nämä varmasti molemmat ovat tärkeitä ja nimenomaan tässäkin kun puhutaan tästä laajasta keskustelusta, niin siinähän nimenomaan on kysymys juuri toisen ihmisen kohtaamisesta niin kuin sellaisessa arvostavassa tai siihen arvostamiseen ja ymmärtämiseen pyrkivässä hengessä, eikä siihen niin kuin vaan omien reviirien puolustamisessa. Eli kyllä tämä. Joo, tämä oli hyvä selvennys. Joo, kiitos. Kyllä. Humanismissahan paljon liikutaan maailmoja syleilevässä sfäärissä ja katsellaan tähtiä, niin siellä niin kuin se ihminen sana välistä tarkoittaa siis koko ihmiskuntaa ja ihmisyyttä myöskin ihan noin pars pro toto. Joo. No niin, onko tässä vielä lisäkysymyksiä? Tuomo ja Juha. Otetaan Tuomo nyt ensin, kun ehti sekuntia aikaisemmin nostaa kätensä. No niin, joo, olen Tuomo Suntola. Joo, kiitos mielenkiintoisesta yhteenvedosta. Kyllähän tässä on ilmeinen ongelma filosofian ja tieteen kohtaamisessa, niin kuin tuossa alkuosan slaidissa, oliko se nyt niin, että filosofi vähitellen tietää kaiken ei mistään ja tieteentekijä sitten tietää, tieteentekijä tietää kaiken ei mistään ja filosofi tietää ei mitään kaikesta. Se näin päin. No joo, kyllähän tässä ilmeisesti tämän tapainen ongelma on, että tämä antiikin filosofiapainotteinen tiede, niin sehän kuihtui empirismin puutteeseen. Mutta että kyllä nyt voitaisiin sanoa, että on pikkusen päinvastainen tilanne, että meidän tiede on niin empiriavetoinen, että tiede on eri osa-alueillaan niin joutunut tilanteeseen, jossa se todellisuuskuva on vahvasti niin kuin havaintojen matemaattisen kuvaamisen ohjaama. Ja näin ollen niin sellainen yhtenäinen filosofinen pohja, joka oikeastaan tarvittaisiin kelvollisen maailmankuvan syntymiselle, niin se on silloin hyvin vaikeasti saavutettavissa. Ja kyllä kai ainoa tapa tuossa on silloin päästä eteenpäin siinä, että nämä eri osa-alueita kuvaavat tieteelliset mallit löytävät yhteisen filosofisen pohjan. Että kyllä tässä olisi mielestäni haaste nimenomaan filosofeille ottaa vahvempi ote asiasta, eikä hyväksyä välttämättä kaikkea näitä niin kuin todellisuuden ominaisuuksia, joita puhtaasta matematiikasta johdetaan. Että kyllähän taustalla yhtenäiselle maailmankuvalle pitää olla yhtenäinen postulaattikanta, joka nykyisin ei toteudu tieteen eri osa-alueilla. Mitä mieltä olet tämmöisestä? Joo, kiitos. Tämä oli erittäin hyvin ikään kuin yhdestä näkökulmasta tosiaan tästä summattu tämä tilanne, että tosiaan, että tietysti siinä on se vaikeus juuri löytää se tapa, jolla nämä löytää keskustelut toisensa ja että mikä se tapa voisi sitten olla. Ja Kyllä. Halo, kuuluuko tämä? No se ei taida nyt kuulua. Joo, varmaan ääneni. Joo, kyllä tämä jollain tavalla kuuluu, joo. Niin tosiaan siitä, että en tiedä mikä se lähestyminen pitäisi olla siinä, mutta kyllähän yhtenäinen maailmankuva todellakin edellyttää yhtenäistä postulaattikantaa. Kyllä. Ja tähän mielestäni on kiinnitetty erittäin vähän huomiota, että filosofit ottavat todellisuutena sen, mitä fyysikko sanoo. Joo, toi on mielenkiintoinen.
Joo, Eli toi kyllä kyllä pitää nyt sitten paikkansa. oikeastaan Joo. tuossakin tuli Kyllä. esille, Joo. että tieteellinen maailmankuva määrittyy niistä malleista, joita käytetään. Kyllä. Kyllä. Ja näin. filosofin tehtäväksi jää sitten koittaa yhdistää ne, ja se on jossain tapauksessa sitten mielestäni teoreettisesti mahdotonta, jos eri osat eivät ole yhteensopivia. Kyllä, näin on. Joo, tämä on mielenkiintoinen. Tämä on todella siis tärkeä, varmaan tällainen todella peruskysymys, johon ei todellakaan vastausta nyt heti ole, mutta se on totta, että tämä vaikuttaa ihan keskeiseltä kysymykseltä todellakin. Joo, Tuomo, kiitos. Tämä oli tärkeä asia huomata. Muuttumassa maailmassa niin näkökulmat heittää joskus kuperkeikkaa. Heikki Mäntylä aina puhuu siitä, että kun Galileo Galileita aikanaan sorrettiin, kun hän aloitti empiirisen kehityskulun koko tieteessä, niin nyt joskus siellä toisella puolella, tieteen puolella, saattaa olla ihmisiä, jotka on paavillisempia kuin Paavi itse, eli teilaavat suoralta käden tai jonkun asian tieteellisiin perustein, vaikka tiede itse muuttuu koko ajan, mutta ovat niin kuin jämähtäneet siihen teilaavaan kantaan. No, Juhalla on tässä kysymys. Joo, Juha Samela, seuran sihteeri. Kiitoksia ensinnäkin todella inspiroivasta ja hienosta esityksestä. Mun kysymykseni koskee tätä tämmöistä perinteistä vastakkainasettelua humanististen ja luonnontieteiden välillä. Tällaiseen keskusteluun taas fyysikon roolissa jouduin tässä vähän aikaa sitten, ja se keskustelun käynnisti se, että Helsingin yliopiston psykologian laitoksen sivuilla lukee, että psykologia on luonnontiede. Ja se ei sitten joidenkin humanistien mielestä ole lainkaan näin. Haluaisitko kommentoida, että miten tämä luonnonfilosofia voisi olla ehkä jonkunlainen liennyttävä tekijä tässä vastakkainasettelussa? Joo, tämä psykologiahan on todella mielenkiintoinen ilmiö siis nimenomaan Helsingin yliopistossa, koska sehän oli aikoinaan osa historiallis-kielitieteellistä osastoa, joka on nyt humanistinen tiedekunta. Sitten se siirrettiin organisatorisesti, kun tämä humanistinen tiedekunta kasvoi niin valtavaksi, niin se siirtyi sitten osaksi, liittoutui kasvatustieteiden kanssa ja muodostettiin käyttäytymistieteellinen tiedekunta. Ja nyt sitten vielä tapahtui, että se siirtyi edelleen sitten joitakin vuosia sitten lääketieteelliseen. Siinä on tapahtunut todella tällainen, että kuinka paljon siinä on organisatorista ja kuinka paljon tällaista sisällöllistä. Ja se on yllättävää, että tällaiset seikathan niin kuin akateemisessa maailmassa ja muutenkin niin kuin jopa ihan sisällöllisissä asioissa tällaiset organisatoriset seikat vaikuttavat yllättävän paljon sekä hyvässä että pahassa. Eli tottahan se on, että jos ajatellaan, että luonnonfilosofia pitäisi lokeroida johonkin, niin se on tietysti tässä katsantokannassa, mitä mä puolustin tässä, niin se pitäisi olla tällainen mahdollisimman laaja, jota ei saisi laittaa mihinkään lokeroon, mutta taas toisaalta taas tällainen laaja taas ei niin kuin identifioidu sitten mihinkään. Se on tietysti vähän, kyllähän tietysti luonnontieteisiin ja sillä tavalla tämä perinteisesti ajateltuna enemmän liittyisi, mutta silloin siitä unohtuu sitten tämä tällainen laajuutta ja nimenomaan inhimillisyyttä ja humanisuutta ja tällaista. Eli nämä on tosiaan nämä tällaiset organisatoriset kysymykset. Just kun ajatellaan yliopistoissa erilaista poikkitieteistä tai monitieteistä tutkimusta, tieteiden välistä tutkimusta, niin nekin usein kariutuu, että on vaikeaa joidenkin ihan tällaisten organisatoristen seikkojen takia järjestää jotain tällaista yhteis- tai
tai sellaista, joka on jaettu eri lokeroihin. Kun aina pitää olla joku vastuualue, vastuutaho ja niin poispäin, niin sekä rahoittajana että muiden tällaisten tekijöiden kannalta. Tällaiset on hankalia kysymyksiä, jos halutaan ikään kuin tehdä uusia avauksia. Joo, kiitos kysymyksestä ja vastauksesta. Tässä tulee mieleen se, että yliopiston hallintoihmiset toivottaisiin tähän joukkoon, joka niin kuin ymmärtää vähän humanismia ja historiaakin, ennen kuin näitä yhdistelmiä tehdään pelkästään taloudellisten laskemien avulla. Tarja. Kiitos, Tarja Kallio. Joo. Ja mua jäi mietityttämään tämä, että kun lähtökohta oli, että ei tarvita tämmöistä a priorista luonnonfilosofiaa. Ja sitten taas toisaalta, jos etsitään nyt semmoista yhteistä postulaattikantaa, joka kautta saataisiin muodostettua tällainen yhtenäinen maailmankuva, johon sitten nämä eri tieteet saataisiin ehkä sijoitettua, että ne valaisee sitä eri puolilta ja myös ihminen sitten sinne samaan, niin onko se nyt löydettävissä sitten ihan vaan empirian kautta vai pitäisikö siinä kuitenkin olla tämmöisiä järjen kautta löydettyjä niin kuin a prioristyyppisiä lähtökohtia, jossa me nimenomaan sitä filosofiaa tarvitaan, tällaista kykyä nähdä kokonaisuuksia. Ja niin kuin sitä myötä filosofian rooli voisi edelleen olla hyvin tarpeellinen, eikä niin kuin pelkästään sieltä empiriasta päin lähteä, ihan niin kuin Tuomo tuossa edellä toi esiin. Mutta oikeastaan kun mä just mietin tätä, että mitä se a priorinen tarkoittaa, että onko kyse silloin a priorisesta lähtökohdasta vai mistä, että jos me kuitenkin niin kuin semmoinen metafysiikka pidetään siellä tärkeänä ja niin kuin todetaan, että nämä on tietysti, niin kuin ne täytyy olla semmoisia teorioita ja postulaatteja, jotka on niin kuin vaikuttaa tieteiden valossa empirian pohjalta niin kuin itsestään selviltä, mutta kuitenkaan me ei pystytä niitä niin kuin koskaan todistamaan oikeaksi tai vääriksi, me vaan voidaan nähdä, että tämä teoria on kauniimpi, se selittää todellisuutta paremmin ja sen myötä niin meidän olisi syytä ehkä uskoa, että jollakin nolla-energiaperiaatteella ja tämmöisillä niin pystytään lähestymään luontoa sillä tavalla, että se antaa siitä yhtenäisen kauniin kuvan ja se vaikuttaa uskottavalta, se selittää asioita paremmin, nimitetäänkö a prioriseksi vai eikö nimitetä? Niin, kyllä tällä tavalla ajateltuna tosiaan molempia varmasti tarvitaan että kyllä ei kai siinä siitä ole kysymys, vaan että nämä nimenomaan käsi kädessä, että ei pelkkä a priorinen, ei pelkkä empiirinen, vaan nimenomaan tämä niin kuin jonkinlainen yhteispeli olisi varmaan. Joo, no kiitos kysymyksessä. Jaano, siellähän tuleekin heti. Esa. Kiitos. Nimeni on Esa Soini ja mä en ole varsinaisesti filosofian teknisen koulutuksen saanut henkilö, insinööri siis, mutta yritän ajatella vähän filosofisesti. Kiitos tosiaan inhimillisestä ja viisaasta esitelmästä, joka herätti tosiaan monia ajatuksia. Charles Percy Snow julkaisi tällaisen kirjan, niin kaksi kulttuuria, tuossa 1950-luvun lopulla tai 60-luvun alussa, joka herätti aikamoista keskustelua. Ajettiin humanistitieteet ja luonnontieteet vastakkain. Ja ihmisillä tuntuu olla sellainen kummallinen tapa aina niin kuin löytää vastakkain, me menestytään vastakkainasettelulla. Ja että kiistellään sitä, mikä on kulttuuri ja onko luonnontiede kulttuuri ollenkaan. Kari Enqvist sanoi, että on kolmas kulttuuri, jota edustavat sellaiset luonnontieteet, jotka puhuvat suoraan yleisölle. Tarkoittaa nimesti itseään ja Esko Valtaojaa. Mutta kysymys, mitä mä olen miettinyt sitä, että kuinka paljon Helsingin yliopiston filosofian laitoksessa yleensä filosofian keskus on tästä vastakkainasettelua ollut ja on edelleenkin. Onko siellä vahvoja koulukuntia, jotka riitelee keskenään ja ovat eri mieltä siitä, mitä filosofia on? Kyllä varmasti niitä on vuosien ja vuosikymmenten varrella ollut. Ehkä joo. Että kyllä ne on
kyllä niitä löytyy siellä niin kuin muuallakin yhteiskunnassa. Joo, kiitos. Minulla olisi pieni kommentti tässä tähän kysymykseen. Ja Juha otti esiin se, että mitä se miten psykologia sijoittuu tieteen kartalle, niin liittyy tähän Snown erotteluunkin myös. Niin luin tuossa hiljattain sellaista Wilhelm Wundtin kirjaa kuin System der Philosophie. Ja hän siinä sitten, hänethän tunnetaan empiirisen psykologian perustajana, eli tavallaan luulisi, että hän suosii niin kuin nimenomaan tämmöistä aika kovaakin empiiriaa, mutta hän oli sitä mieltä sitten, että fysiikka ja sen lähellä olevat tieteet, tietysti kemiat ja monet fysiologiat ja muut, niin biologia on vielä selvästi luonnontiedettä, mutta että psykologia on sitten hänen aikansa käsityksen mukaan niin kuin ihmistiede, vaikka tietysti on eläinpsykologia sitten erikseen, mutta kuitenkin se peruspsykologia hengen tasolla, hengentieteen tasolla. Hän oli tavallaan vähän edellä aikaansakin sitten, kun yritti tieteellistää filosofiaa ja systematisoida sitä. Ja hänellä oli tämmöisiä ajatuksia, että on erotettava arkikokeminen. Meillähän on hyvä Kailan kirja siitä, perseptuaalinen, konseptuaalinen aspektin. Joo, niin sitten, että on tämmöinen arkikokemistieto, joka on havaintopainotteista. Sitten on ymmärryspainotteinen tiede, niin kuin tiede kokonaan, että siinä on sitten luonnontiede ja selittävänä ja humanistinen ymmärtävänä. Sitten on kolmas tiedonlaji, se on järkitieto, siis Vernunft, mitä von Wrichtkin tässä sivusi aikaisemmin näissä kommenteissa. Ja se on sitten filosofien erikoisala. Niin tuli vaan mieleen, että hänellä oli hyvin niin kuin samanlaisia ajatuksia kuin mitä sinä tässä ansiokkaassa esitelmässäsi toit julki. Ja näyttää siltä, että pitkässä juoksussa on aina yritetty nostaa tätä filosofian ja tieteen yhteistyötä, ja sitten se taas niin kuin hajautuu tai pirstotaan, ja sitten taas nousee joku, tämähän nyt oli äärimies, tämä mikäs Maxwell, se nyt oli sitten oikein julistamaan asiaa. Olisiko sinulla tähän jotain lisäkommenttia? Joo, niin psykologia ja filosofiahan oli Kailan aikana vielä yhtä ja samaa ainetta tai oppialaa tai professuuriin kuuluvaa ainakin. Joo, kyllähän näitä on eri tavalla juuri tosiaan jaoteltu ja ryhmitelty ja nähty näitä suhteita. Joo, Kailahan on tosiaan hyvä esimerkki tässä ja liittyy sitten tietyllä tavalla loogiseen empirismi-perinteeseen, niin kun oli puhetta metafysiikasta, tuolla Tarja puhui, niin tulee vaan mieleen se, että äärimmäisessä loogisessa empirismissäkin ainakin Rudolf Carnap onnistui salakuljettamaan sinne keskusteluihin metafysiikkaa teoksessaan Logische Aufbau der Welt, koska sehän käsitteli juuri sellaisia asioita, jotka ilman muuta ovat metafysiikkaan sidoksissa. Oli sitten sympatia tai ei metafysiikkaa kohtaan. Onko sinulla tähän vielä jotain? Mä rupeanko metsästämään tuolta? Joo, kyllähän. Joo, metafysiikkahan on taas niin kuin ikään kuin uudessa muodossa viime vuosikymmeninäkin tullut keskusteluun aika vahvastikin. No, Arto. Okei, mä oon Arto Mutanen ja kiitoksia, ihan mukava esitys oli. Itse asiassa tuossa on äsken koulukuntakysymykseen, niin sellainen hauska detalji, että 86 julkaistiin se, mikä se nyt oli, vuosisatamen filosofiakirja, minkä Niiniluoto ja Saarinen toimitti, niin siinähän mainittiin, että koulukunnat on taakse jäänyttä elämää. Joo. Mutta ehkä ne nyt ei vieläkään ole. Eipä ne. Mutta itse asiassa tämä keskustelu on herättänyt muutamia sellaisia tähän sun esitykseen liittyviä semmoisia niin kuin pohdintoja, mutta
Eli tuossa äsken tuli se maininta, että maailmankuvassa niin kun filosofit ottaa tieteet annettuina, mikä on itse asiassa aika järkyttäväkin havainto, mutta Niinluotohan näin määrittelee. Ja sitten voidaan kysyä, jos G.H. von Wright puhuu tästä tiede-ihmisjärki siinä, että tämä meidän rationaliteetti on tälle historiallisesti rakentunut, ja sitten tarkoittaa Suomessa, että me sit pikkuhiljaa se, mitä me pidetään järkevänä, on ikään kuin historian saatossa meille kehittynyt. Nyt tulee nämä pirulliset ongelmat, mitkä ikään kuin hyppäyttää meidät monien tieteiden sekaan. Ja sitten kysymys kuuluu sitten, tai siis von Wright sanoi, että tämä meidän rationaliteettikritiikki on käytännössä hirveän vaikeaa, lähes mahdotonta. Ja nyt tämä hyppäys tuonne poikia monitieteellisiin ongelmiin, näihin pirullisiin ongelmiin, niin johtaako se lopulta sitten siihen, että meiltä häviää rationaliteetti, vai voidaanko me löytää sieltä jotain uutta rationaliteettia, vai hypätäänkö ne vaan siihen, mikä siellä sattuu nyt olemaan, ilman historiallista taakkaa? Hyvä. Tämä on tällainen tuhannen taalan kysymys todella, että ehkä, kun tähän osaisi vastata. Niin. Joo, tämä oli erittäin hyvä, hyvin tiivistetty tällainen niin kuin, tällaiset keskeiset teemat tässä keskustelussa. Joo, isoihin kysymyksiinhän me täällä pyritään, ja kerran puhuttiin jopa psykofyysisen ongelman ratkaisusta. Joo, kyllä, hyvä. Tieteen ja tieteellisen menetelmän voittokulku on ollut niin voimakasta, että sillä on tunkua aika paljon, että määritellä tieteeksi. Ja ihan samalla tavalla kuin Eira ja Kaivopuisto ja Tapiola leviää koko ajan laajemmille alueille, niin tieteenkin määritelmä. Mä kuulin, kun me määritellään, mitä on tiede, kulttuuri ja tiede, niin yksi amerikkalainen ystävä sanoi aika hyvin, että mikään sellainen disipliini tai ala, jonka nimessä on science, ei ole tiede. Tämä oli varmaan tiedekritiikkiä. Toi oli varmaan sitä kyllä. Mutta tähän liittyy yksi asia. Miljo Martikainen, joka mainittiin tässä, oli hyvin innokas laajentamaan tätä luonnonfilosofian seuraa niin kuin mielentutkimuksen suuntaan, ja se oli ihan hyvä. Ja silloin pikkuhiljaa alkoi hahmottumaan meidänkin porukassa varmaan se, että nyt ei saa sotkea aivotutkimusta, joka on varmaankin tavanomainen luonnontiede, ja sitten mielentutkimusta, pelkkää mielentutkimusta sitten vanhan ajan psykologiaan, kun mieli on semmoinen rajattu asia psykologiassa, erittäin mielenkiintoinen ja tärkeä, ja se jotenkin arki-ihmiselle kuulostaa niin selvältä, että semmoinen mieli on olemassa, niin on sitten korvattu koko psykologia pelkällä mielentutkimuksella. Siinähän oli sitten kielitieteellinen haara, että Jaakko Hintikka puhuu sitten jo kauan sitten nimenomaan kielifilosofian näkemyksestä, siitä rajatusta mielenkäsityksestä, joka pikkusen poikkeaa jostakin terapeutin mielenkäsityksestä, mutta on niin kuin samaa juurta tietenkin. Niin sillä lailla tavallaan se on nyt sekaannuttanut ihmisiä aika paljon, että se aivotutkimus nähdään niin kuin psykologia korvikkeena. Joo. Onko sulla tähän vielä jotain? Ei oikeastaan sen enempää. Tämä on totta, että tässä niin tietysti nämä eri tieteen alueiden kehittyessä niin kuin nämä raja-aidatkin elää, ja niissä saattaa olla sitten erilaisia näkemyksiä, niin kuin varmasti onkin perinteisestikin ollut ja tulee olemaan. Tämähän on tietysti tämä lääketieteen ja psykologian yhdistäminen. Se on tietysti tavattoman tärkeää, kun meillä on psyykkisiä lääkkeitä, Kyllä. Mutta se tavallaan sitten vielä lopullinen sinetti tähän materialisointiin, että jos on tällainen pelkkää kemiaa opiskellut lääketieteen opiskelija, joka sitten on olevinaan tämän asian kysymysten varsinainen asiantuntija, niin ollaan aika kaukana kyllä hengentieteistä. Kyllä. No niin, meillä on ollut aika mittava keskustelu. Hyvä. Näinkin ja sopiva keskustelu. Pikkusen on vielä aikaa, jos joku sieltä
huomaa, että tämähän unohtui kokonaan, niin tyyppisen kysymyksen. Vai katsotaanko, että palaveria ruvetaan päättämään jo etuajassa pikkusen. Nämähän on talon ihmiset hirveän tyytyväisiä, jos me täältä lähdetään ihmisten ajoista, mutta kysyisin vielä lopuksi, että Jaakko Hintikkakin täällä kävi puhumassa luonnonfilosofiasta ja sitten siitä tärkeydestä, mikä on filosofisella analyysillä suhteessa myöskin uudempaan fysiikan käsitteistöön ja käsitteli monia ilmiöitä, kuten energiailmiöitä, kuten kierrot ja muut, ja sitten suhteessa kvanttifysiikkaan ja muihin fysiikan aloihin, niin olisiko sulla mielessä vielä jotain Jaakko Hintikasta suhteessa tähän päivän teemaan, kun puhuit niin paljon von Wrichtistä? Joo, kyllä joo, Hintikkahan oli varsin todellakin hänen tähän teemaankin liittyen, hänen ajattelunsa kyllä oli hyvin laaja-alaista monessa suunnassa ja limittäjä ja lomittaja hän yritti nimenomaan ratkaista kyllä niin kunnianhimoisiakin kysymyksiä, mitä kaikkea on. Tuntuu, että mitä vanhemmaksi hän tuli, niin sitä enemmän hän kaipasi, että pitää päästä käsiksi näihin suuriin ratkaisemattomiin kysymyksiin, mutta tämä todella oli todella mielenkiintoista saada hänen kanssaan tosiaan työskennellä. Tämä oli tosiaan, tässä tuli mieleen, kun tästä puhuttiin tästä akateemisen vapauden ja muun tällaisen kapeutumisesta. Mä muistan, Hintikka oli kai ensimmäinen, joka joskus sanotaan, olisiko ollut 90-luvulla, rupesi puhumaan siitä, että kun hän vietti kaikkea, hän oli Bostonissa, oli aikaisemmin Floridassa ja sitten Bostonissa talvikaudet ja sitten aina keväällä tuli Suomeen ja piti täällä sitten esitelmiä ja kursseja, dosenttikursseja silloin keväällä, niin hän puhui, ja se oli mulle silloin sellainen yllätys, kun hän puhui, että Amerikassa väitöskirjojen aiheet on muuttuneet tällaisiksi niin kuin varovaisimmiksi, otettu sen takia niin kuin nimenomaan filosofiassa, että otettu varovaisempia juuri tämän takia, että saadaan ikään kuin nopeammin ja helpommin kaiken tämän seulan läpi. Et se oli mulle silloin ihan uusi ajattelutapa. Tämä, joka on sittemmin tullut niin kuin tähän, mihin mä vähän puutuin, että nykyään puhutaan niin, että on helpompi pärjätä tieteessäkin, kun ei lähde kauhean kauas näistä totutuista poluista. Se oli tässä Hintikalle aika vieras ajatus, kun hänen omat ajattelunsa oli hyvin niin kuin laajoja ja pyrki tekemään seikkailemaan ja just tällaisista, kun hän näitä mahdollisten maailman semantiikka tällaisia aloja kehitti, niin hän silloin juuri tätä korosti, että pitää juuri pystyä tällaista mahdollisimman rikasta kokonaisuutta ikään kuin tarkastelemaan vaihtoehtoja ja niin poispäin. Kyllä tietysti Hintikasta voisi puhua paljon. Hän oli niin monipuolinen todellakin. Joo, no kiitos näistä muistelmista. Meillä joskus aina sitten helposti sanotaan, että tietyssä maassa Suomessa, kun on pieni maa, niin ei ole harrastettu sitä sun tätä. Ja muistan vaan, kun Niiniluoto otti aika lailla itseensä, kun oli puhetta, että Suomessa ei ole ollenkaan tekniikan filosofiaa. Ja sitten kirjoitti siitä pitkän jutun. Ja sitten joskus on mietitty, että onko meillä kuinka paljon tätä luonnonfilosofiaa harrastettu. Kyllähän sitä sitten löytää, kun rupeaa oikein etsimään. Tuo Herman Friedman on semmoinen
hieman kiistelty filosofi, joka oli merkittävä luonnonfilosofi ja Suomen kansalainen. Ja sitten koulussa jo luettiin sitä Oiva Ketosen, se pyörii sittenkin, mikä tuolla vilahti se ajatus käänteisenä. Ja sitten se on niin kuin aika lailla vaan niin kuin oppikirja, mutta sitten Kailakin on kirjoittanut paljon, niin sieltä löytyy semmoinen teos kuin joku nykyaikainen maailmankäsitys tai muu, jossa hän noteraa suhteellisuusteoriaa ja kaikkea tätä, mitä silloin tieteessä oli uutuuksia. Ja se oli mielenkiintoinen löytö ja hyvin selväjärkinen kirja. Joo. Niin nyt sitten tuossa mainitsit, että Ilkka Niiniluoto sitten kommentoi, hänellähän on se laaja teossarja, siinä on artikkeleita, niin aina siellä luonnonfilosofia vilkahtaa, mutta hän on erikoisen kiinnostunut ollut nimenomaan tekniikan filosofiasta ja siitä hyvän artikkelin tehnyt ja sitten taas juuri von Wright, joka sulla oli tässä tärkeänä tekijänä, niin eikös häntä nyt voi pitää aivan erikoisen suurena uranuurtajana juuri tässä niin kuin ihmisen teknistyvä rooli maailmassa? Kyllä. Niiniluoltahan ilmestyi nyt siis ihan uusi kirja, tekniikan filosofia kirja kokonainen nyt ihan, oliko se viime vuonna vai toissa vuonna? Ihan nyt että hän on niin kuin jatkanut sitä, että hän on siitä, että se on ollut mukana hänellä tosiaan niin kuin pitkän aikaa ja tosiaan niin kuin tuossa tuli esille tämä vuoropuhelu von Wrightin ja Niiniluodon välillä näistä tekniikan näistä kysymyksistä alkoi jo silloin, tai sitä käytiin jo silloin 80-luvulla just näihin aikoihin kylläkin. Joo, sehän meille sopii pistää korvan taakse, koska meillä aika paljon on ollut myöskin teknisen kehityksen esityksiä. Ja vielä lopussa pieni anekdootti sitten siitä, kun von Wright tuli paitsi maailmankuuluksi, niin myöskin yllättäen Pohjoismaissa kuuluisaksi, että ruotsalaiset hyväksyivät hänet. Ja oli 87 juuri oli siellä puhumassa näistä asioista, niin meillä oli samaan aikaan sitten tietopohjaisen arkkitehtuurin seminaareja Suomessa ja Chalmersin yliopiston professori Björn Lind, joka kirjoitti kirjaa Arkkitehtuuri tietona, niin kävi 2 kertaa Suomessa. Ja sitten lähetti minulle viestiä silloin, että nyt on von Wright on herättänyt huomiota täällä Ruotsissa. Ja että voisitko lähettää mahdollisimman paljon lisämateriaalia sitten hänelle. Ja hän sitten siihen kirjaansa laittoi aika laajan semmoisen niin kuin laatikon tästä von Wrightin tekniikan filosofiasta. Että ihan oikeaa miestä kyllä täällä toit julki. Haluatko vielä sanoa jotain, koska tämä on niin kuin sinun esitelmäsi? Että Tämä oli ihan mielenkiintoinen kuulla tämäkin anekdootti. Kiitos siitä ja kiitos näistä kaikista kiitos näistä hyvistä kommenteista ja kysymyksistä. Tämä on ollut mielenkiintoinen tilaisuus olla täällä. Kiitos vielä. No, hauska kuulla, taputetaan nyt ja kirjahan on jo annettu. Joo, kiitos paljon.